vuokratyöntekijöillä on huonompi palkka kuin vakituisilla työntekijöillä. Joo, no, tämä on kyllä todellakin myytti. Meillä kun tulee työnhakijoita, niin me sitten lähdetään kartoittamaan sitä keskivertopalkkaa, mikä sillä alalla on. Ja sitten tietysti se aina työntekijä voi esittää palkkatoiveen ja se on sitten vähän omista neuvottelutaidosta kiinni, että miten hyväksi sen palkan sitten saa. Ylihinnoittele itseensä, että lähde toivomaan, että jos se mitään kokemusta alalla, niin lähde heti toivomaan ihan tähtitieteellisiä palkkoja. Niin jos työnhakijalla on liian alhainen palkkatoive, niin sitten lähdetään vähän, että hei, että tuolla työkokemuksella sun kyllä kuuluisi saada tästä vähän enemmän. Vähintään tietysti aina tessiä noudattaen. Että mene näyttämään sinne ja näytät alkuun, että asenne on kohdillaan ja näyttää ne työtaidot. Niin, kyllä sitä Vähän varmasti myöhemmin. hyvälle tekijälle mielellään maksaa. No siitä palkkaa. ehdottomasti, kyllä.